Jee, Luuri tässä, terve! On kahvihetken aika. Nyt on aika täys kahvikuppi. Otetaan vähän kahvia ja sitten kerrotaan, mistä on kyse. Eli mulle tuli toi uusi puhelin ja sen mukana tuli kaupan tekijäisiksi toinen juttu. Niin nyt mulla on se kapistus tässä. Toivon, että se on se, mitä se pitäisi olla. Niin otetaan täältä isän puukko, isän puukko vetään tupesta. Näin. Ja avataan tää boksi. Näin, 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 täältä näin. Ai, että tämä on niin terävä. Lähete, liipalaapat, juupadaapadoo. Ja täällä. Ah tämmöinen Galaxy Watch 6. Eli mullahan itsellä tämä Galaxy Watch 6 klassikki, eli se paras malli. Mutta tämän puhelimen kaupan päällisenä tuli tämmönen tapaus. Eli Galaxy Watch 6. Katsotaan minkälainen tämä on. Hei, täällä on tämmöinen vedettävä stripe. Noin. Ja alhaalla sama juttu. Ei tarvi isän puukkoa käyttää. Tarvii itse asiassa. Tää meni huonosti. Mm. Noin. Ylhäältä aukes. Tukeva boksi. Täällä boksin yläosassa on tämmönen toinen boksi. Ja mitäs täällä on täältä päin? Ja kas kummaan täällä on varmaan laturi. Mm. Ah, se tulee näin esiin. Eli täällä on laturipalikka USB-C ja puhelimen, puhelimeen, kun kellon käyvä toi. Blingi plungi pla, plagi. Blingi plungi plagi. Niin mä lyön sen tänne takaisin, koska tää ei tule mulle käyttöön, koska mulla on toi klassikki itsellä. Mutta tämä tulee hyvin rakkaalle ihmiselle käyttöön tää kello. Hän vaihtaa iPhonein jälkeen Samsungin. Ja mä lupasin, että jos tämä tulee mulle kaupan päälle, niin mä annan tämän kellon sille. Ja tässä on hyvin samoja aspekseja kuin tuossa mun kellossa. Että ainut on se, että mulla on tässä kellossa tämä pyörivä bezel. Niin tässä kellossa sitä ei ole, mutta se on tässä. Ja otetaan se täältä. Vitsi, tämäkin on siisti. Eli tuolla on noin tunnistimet. Eli ottaa myös lämpötilaa kehosta ja mittaa sykkeen, mittaa EKG, mittaa tuon verenpaineen, kaikki nää tuolta ja tässä. Vitsi, tää on siisti. Nyt pitää ottaa tämä pois. Siis mä oon tykännyt tässä, tässä on niinku, vähän niinku nahkaa tää. Tavallaan täällä sisäpuolella on kumia. Tää on kokonaan kumia, mutta tosi notkeita kumia. Ja laitetaan se tosta. Noin. Työnnetään tuolta välistä tonne sisäpuolelle. Nyt meni vähän liian tiukalle. Mut vitsi tää on siisti. Oikeesti. Ai luoja. Eli täällä on nämä napit tässä. Kaksi nappia. Ja tässä on se, että vaikka tässä on niin fyysinen liikkuva toi Bessel. Niin tähän kertoo sen, että tässä on semmoinen niinku haptik. Eli semmoinen sä voit pyörittää tätä näyttöä tässä näin. Mutta tosi hyvältä tuntuu. Ja onneksi tuli musta, koska hän ei olisi halunnut sitä valkoista versiota. Ai että. On tämä kyllä siisti tääkin. Oi vitsi näissä uusissa kellos on se tuo, että sä painat tuolta, sä saat tämän pois tämän rannekkeen ja voit laittaa jonkun muun rannekkeen siihen. Ai, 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 ai. Ihan sama taitaa olla tässä. Joo, tässä on sama juttu. Eli kummassakin kellossa sama juttu. Eli näissä on silleen, että tämä on onneksi isommalla näytöllä oleva, koska tämä henkilö halusi isommalla näytöllä. Niin näissä on itse asiassa taitaa olla samankokoiset näytöt, mutta tässä kun Tanda Bessel, niin se tekee sen, että se halkasia on vähän isompi vielä. Mutta näyttö on yhtä iso. Mutta tämä kumirannikin, niin tämä tuntuu tosi hyvältä. Mutta katsotaan, minkälainen tämä on. Tämä oli pieni unboxingi. Mm. Eli tässä. Tässä näin. Ja mä teen jotain kokemusta tossa, koska tämä kello on ollut mulla jo elokuussa lähtien, elosyyskuu, jotain semmoista näin, niin tota, tämä on erittäin hyvä älykello. Tämä on saman sarjaa, mutta vaan ilman tota beseliä. Besel, besel. No mut yes. katsotaan minkälainen toi on. Joten kiilu kumarta ja palataan taas. Maro!